Mikä sun tehtävässä on täällä? En mä tiedä. Annatko sä kukkia Shahittarille? Oletko sä nähnyt häntä koskaan aikaisemmin? Telkarissa ja lehdessä. Ahaa. No jännittääkö sua? Ei. Welcome to Arabia Factory and this small girl. Her name is Eya. Her parents are working in the factory. May I introduce to your majesty, this is my wife. Quite an old design. Will we see the way they do it today? Yes, if we have time. How much time does it take? Well, that was 3 minutes for it. Showing the design. Joo, meillä on vielä noin parikymmentä minuuttia aikaa. Parikymmentä minuuttia? Joo, kaiken kaikkiaan. Joo. Thank you. And your majesty, we wished you to take a small souvenir from your visit to our factory. And that's here. It's made by Tony Moana, one of our best artists. Thank you very much. If we may send that up to you at the president's house. Thank you very much. It's very beautiful. It's very beautiful. I'm only sorry that I could not visit the art department. Yes. Well, this particular artist is not here now. She is on location, but she will be very happy when I tell her that we have. Please thank her on my Nyt on kuitenkin semmoset rinssit nähtävänä, että nyt pitää nähdä. Hengostamista hyvää, vähän maksuakin suovat meiltä Otto, niin myö maksetaan ja katsotaan. Ootteko työstä rokulissa tällä hetkellä? Ei olla. Ei. Anteeksi, ommo lommo. Näin ilman pakettia. Toivotteko te, että hän tulisi tähän? Katsotaan tapahtuuksi. It's amusing, I hadn't seen this book before. You have not? No. Really? You should have it, I think. Ja tähän on kerätty kirjaston Persiaa käsittelevä kirjakokoelma. Montako teosta tässä on? Tässä on esillä 18 teosta. Oli erittäin miellyttävää havaita, että he huomasivat tämän verrattain suppean ja vaatimattoman näyttelymme. Mitkä kirjat tästä ovat poissa, sellaiset kirjat, jotka ovat kirjastoon? No tässä nyt on esimerkiksi tämä Nirumandin Shahin Persia, meillä olisi ollut, mutta sitä emme panneet esille siitä syystä, että siinähän on aika voimakasta Shahia vastaan esitettyä kritiikkiäkin. Halusimme olla kohteliaita. Sitten meillä on Koranista parikin laitosta. Aiomme aluksi panna ne esille, mutta koska on vähän epätietoista, miten he suhtautuvat tällaisen heidän pyhän kirjansa esilläoloon kirjana kirjojen joukossa, jätimme senkin pois. No, eivät ole vielä antaneet kuskille tuliaisia. No, ei ole vielä kuskille antaneet tuliaisia, mutta on oltu yhteisessä kuvassa, oltu valokuvassa ja minusta tuntuu, että he on ollut kovasti sitä mieltä, että
pitäisi minun nimelle käymään Persiassa sitten. Niin sellainen juttu. Että kyllä hyö siellä kahvit tarjoaa, kyllä. Sittenhän se jo kannattaa. Minä ostin jo kukkia valmiiksi. Meinaatteko päästä ojentamaan? Varmasti. Minä menen vaikka kuinka syvälle, että minä Persiasen luo. Siellä on aika kova edes turvallisuuspoliisi. No, kyllä se läpi laskoo meidät, kun me kaunisti pyyvettä. Minkäs takia te olette hänestä kiinnostunut? Minä kun olen kiinnostunut ollut koko sen elämästä, niin kauan kuin se on ollut. Mitä olen lukenut kaikki sen elämäkerran. Ahaa. Mitä te tiedätte Persiasta? No en minä nyt Persiasta, mutta siitä saalista minä olen ollut. Saalista olette ollut kiinni. Minä olen joskus ollut rakastunut siihen nuorena. Katsos kuinka korkealla lentelee ja laulelee. Lempeällä laulullansa korkein takittelee. Tämän keväällinen vasa ja tästä sukat täällä nyt uhtoutua tänne. Miten? Hyvä kävi jäävä. Hei. Vai onko? Joo, ne on täältä, mutta. Joo. Tuolla meillä on oikea lappalainen. Aha. Joo. Tapio. Olette te veljeksi? Mitä olette? Kyllä tapina tulee. Tää. Jää. No tuota, siellä olisi Kenttu Lomaslaps-liivistä. Kiitos. Aika suuri aika. Mä työnnän joskus meidän poikia. Voi sieltä juttuja. Vielä meidän herra pesimme tuolla puolella. No niin. It is top by your hunting. You don't need to lay down. Welcome to my hometown where I have been living for 8 years. It's now habitat. And don't worry, I have a shape for you. Joulupukki, kato tänne hetki. No, hyvä. Sä oot tehty keskellä tänne. Joo. Ja tänne ylös. Nää on sitten kuvaajille. Kun mä kaarkustan ja katsomassa, niin mä oon kovia poroajuria. Ne ajaa pikkuporolla ja... Nää pojat. Niin, mutta se luottikin liiaksi itseasiassa tämä poika. Ei pannut oikein kätten kiinni ja vasa nykäsikin kumhoon ja pääsi irti. Meni tuonne metsään, ettei kun karha katsoo juhtu. No mitäs prinssi sanoi? Kyllä prinssille oli naurusaatuin. Oli se lehdessäkin kuva siitä just, kun se oli niin hymyili kauheasti. No tänään meni paremmin sitten, kuin ei. Joo, ei päässyt nyt poroin. Pantti rautakankkeen kiinni. Niin, ja vähän se oli se vasa sotkeutunut kyllä. Joo, hatun. Vasa oli sotkeutunut kiinni, ettei ollut... Olisi tarttunut heti puuhun, jos mettäänkin lähti. Pojathan on sitten tottunut näiden kuninkaallisten kanssa hääräämään. On juuri. Joka kissauksessahan on tällä sitten poro. Niin. Niin ne teiltä aina tilataan sitten. Joo, kun tässä likellä on minä.